Ai terve! Niin tänään mä oon saanut tavallaan niinku uudet petsit, tai sellaisia vaihtoja, mutta hei siellä, niin mä oon jo antanut sulle ne tietyt petsit. Niin nyt katsokaa tämä juttu. Käyn katsomassa ne. Tällainen joulupaketti tuli. Ei näytä varmaan kyviin. Jee! Mä voin vähän... Sori, mutta mä vähän nyt liikun tässä. Pistään varmaan tän. Mut niin, katsotaanpas. Voiko sä laittaa tonne alemmas sen? Ja mä saan tällaisen. Tähän tulee aika monta petsiä, mutta mä en saa mitään tavaratakaan tässä. Mä oon vähän kurkannut sinne. Tällaisen joulupetsin. Täällä on se ripset täällä alla, mutta sitä voi käyttää poikana ja tyttöä. Sitten tuolla on toi LPS-merkki ja sitten tuolla on tuolla reikä. Mä voin nyt kuvata. Näettekö täällä? Sitten mä nyt vähän sen takia lähden sinne, että te näette tämän tyypin. Ja sitten tuolla siis sitten tavallaan tossa on se LPS-merkki. Ja sitten tällainen petsi mulle tuli ja olisiko kameralla laittaa tonne tällainen petsi ja se on tällainen joulukalenterista luuletullut ja sellainen, että tällainen petsi tuli. Sitten mä sain, mä oon saanut tässä pinkin petsin, joka orkku ja sit niinku tässä on tällaisia lumihiutaleita ja sit tällainen ja mulla on kyllä jo tällainen ja mulla on kyllä joulukalenterissa, mutta ei se haittaa nyt, jos mä oon saanut tällaisia, mutta sitten tällainen ja nyt vähän lähennetään taas. Tuolla on taas toi LPS-merkki ja sitten on nämä ripset ja tälle ja sitten tuolla on toi reikä. Niin. Tää kanssa katsokaa vaikka tyhjä. Sitten katsotaan mun toinen. Mulla on vain 2 tänään sellaista, mutta toi oli paketti ja tää on taas kirjakuori. Ai, mulla sanottiin postiluukus, että siellä on tää niinku joltain aika pieneltä tullut, mutta ei se riittää. Se on nähnyt jo LPS. Näitä ohjelmia ja niitä. Tällainen ankkapetsi. Quack, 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 quack. Upsista. Se on se. Mitä muuta mä sain sieltä? Mä sain tällaisen laukun, minkä voi pukea tälleen petsille päälle. Sellaisen laukun ja sitten mä sain ruokaa. Sitten mä sain kameran. Ja sitten mä sain lumilaudan ja sitten mä sain tällaisen ja tällaisen. Niin, mä sain sellaisia petsejä. Nyt mä näytän mun LPS-vaihtopetsi. Sori, ne on tuolla niin, yksi mun avustaja hakee ne. Eka mun vaihtopetsi, mitä mä kukaan ei ole tykännyt saada sitä, niin on tällainen, kun meillä ei ole nyt petsit sinne. Tonne kameralle, niin hupsi, sori. Tää kamera vähän vinkuilee, mutta tällainen apina. Mä nyt lähden täältä. Tällainen apina. Sori, mä oon vähän kaukana. Apina ja siihen muuten kuuluu, kun jos tahtoo, niin siihen kuuluu toi tyttöapinakin. Toi on vähän, tai ihan sama, mutta tähän kuuluu tällainen hieno apina. Mutta sanokaa siitä, jos te tahotte erikseen. Tai niinku te ette halukaan jompaa kumpaa. Ja jos tahtoo tämän puun, niin sen kyllä saa. Ja sit niinku tästä tytöstä tavallaan, niin tästä tytöstä, niin nää on tälleen. Ja sitten mä kerron nyt niinku, niin tos toi nenä ei oikeastaan niin paljon oo näkyvillä, mutta se on niinku vähän kulunut ja älkää tuo lukee tollanen. Siis tuo
Tuolla lukee mun nimi, mutta mä peitän sen sit tussilla ja ei oikein muuta. Ja sit tämänkin enää on vähän kulunut ja täälläkin lukee, mut mä vähän kumitan niitä. Tai mä kumitan. Mut sit jos te tahotte, että ne on ruskeita. Laitaan vähän nyt tätä. Niin mä nyt voin kyllä vähän tätä tummempaa apinaa, niin tällä ruskealla kyllä laittaa, mutta jos te ette taho tuollaista tällaista sotkua, niin sanokaa, että pestään pois. Mä oon nyt vähän laittanut siihen, mutta sit mä en laita muihinkaan niitä, mutta älkää ihmetelkö, tähän nyt tuli tää möntti, mutta mä saan sen pois kyllä. Ja sit ennen kuin pyydätte, niin haluatteko, sanokaa, että peseekö mä nää petsit tai jotain sellaista. Jos tämän puun tahotte, niin se on vaan tällainen, missä apina voi roikkua. Hei ja muuten mä oon unohtanut sanoa, että tuolla on tällainen sininen magneetti. Mä voin nyt näyttää, että tää on metallista tää mun lamppu. Niin se jää siihen kiinni. Ja tästä se liukuu. Tästä. Näin. Mutta sitten sitten nää oli vaihtopetsit. Nää kaksi. Kattokaa, jos te ette ole koskaan vaihtanut vaihtopetsejä, kattokaa tuolta alhaalta ohjeet ja kaikki, niin sitten siellä selitetään kaikki ohjeet ja siinä on melkein kaikki, mitä siihen tarvitsee. Moikka! Moikka! Näen pian! Ja hyvää uutta vuotta 2014! Hei moi!